Ei kun nyt se alkaa vasta kuvaa mua jo. Eli me ollaan saatu loituttaa. Me laitetaan tälle nyt tää riimu tai tämä suitset, että me voidaan ratsastaa. Keppihevosen nimi on siis Viima. Ja Viima on luonteeltaan kiltti, mutta välillä vähän oikukas, niin kuin tammat yleensä on. No niin, Lydia menee ratsastamaan. Hän on minun pikkusiskoni. Katso tänne päin. Ratsasta. Joo. Pikkusiskoni osaa laukata, ravata sekä mennä käyntiä. Tämä YouTube-video on ihan kiva. Ensimmäistä kertaa laitan. Rodultaan tämä ihana poni on Settis. Ja todella kaunis 5-vuotias poni. Tää tykkää juomisesta, niin kuin vähän näkyy. Tää tykkää hirveästi tästä juomisesta. Tää on vähän niin kuin juomaponi nyt. Kun täällä on nyt niityllä ja me ratsastetaan tällä ja ajateltiin tehdä tällainen pieni video. Kierretäänpä vähän ponin tarhaa. Täällä menee ponin tarha. Se on tällainen ruohopitoinen tarha. No niin. Ja poni on ihana, niin kuin varmaan tiesit sen. Silitetään sitä.